Juhani Jasu, ensimmäinen voitto meille finaaleissa tänään kotona, Kärpät kaatui maaliin 2-0. Se oli aika pirun hyvä peli meiltä ja paljon kaverille tänään annettu. Oli kyllä tosi hyvä peli, että oli kyllä hauska pelaa. Mä uskon, että joka äijä tuolla meidän kopissa niin nautti. Ja varmaan kaikki muisti, että miksi tätä lajia niin kuin oikeasti tehdään ja pelataan ja kuinka hienoa on, että saa pelata. Tällaiseen paikkaan tällainen peli, niin joukkueessa taitaa olla aika paljon voimaa sisällä. No on todellakin. Se nyt mitä mä oon tässä Tapparassa ollut mukana, niin joka vuosi on ollut sellainen joukko, että ei sitä oikein ymmärräkään ennen kuin tulee joku oikeasti kova paikka, että kuinka paljon joukkueessa on voimaa, kun toisille me pelataan ja hienoja jätkiä koppitaan. Tässäkin kotipelissä pääsit maalin makuun, niin kerro vähän tuosta osumasta, siinä tässä on Jukilla silmät selässä. Joo, meillä oli siinä aika pitkä 5-3 ja koitettiin hakea rauhassa hyvä maalipaikka, mutta ei onnistuttu siinä ja tuli jo 4 ja 5 kehiin ja Juki sai kiekko siihen tolpille ja lähti jo viemään maalintaan, mutta jotenkin ilmeisesti sillä kuuluisella perssilmällä näkisit mut siinä ja veskari ei ehtinyt reagoimaan siihen, että aika kivasta paikasta sai lusikoida sisään. Nyt ollaan pelipeliltä parannettu ja nyt pelataan pelin vaatimalla tasolla, niin silti varmaan klisee pätee edelleen, että vielä pitää pystyä parantamaan. Ilman muuta pitää ja kyllä meillä on vielä voimaa ja pelillisiä juttuja ja kaikkea. Meillä on kaikkea vielä, pystytään parantamaan ja uskoa ei ole harjunut yhtään tässä kopissa. Oli kyllä upea meininki tänään Hakametsässä, niin millaista tuollaisen yleisö edessä on pelata? No ihan huikeeta, että en taas muista, että olisi vähän aikaa nauttinut noin paljon, että saa tätä lajia harrastaa ja tuommoisen yleisön kanssa, noiden jätkien kanssa niin pelata, niin ihan huikeeta. Lyhyestä virsi kaunis, mutta tähän loppuun huomisen otteluennakko. Se ei taida haittaa tippaakaan, että heti huomenna pelataan Oulussa, että nyt se sota vasta alkaa. Joo, kyllä nyt on sellainen olo, että voitaisiin mennä pukea kamat päälle ja takaisin askiin saman tien.